viitenä sille hetkone. No joko vittu tulee joka kerta aalle, mutta yksi viikko tulee. Oi jumalauta. Pitäis olla aika täkättiä. Hetkone, mikä vittu on se vittuinen katos. Pyrkölö. Going. Saatana. Vittu suustu saatana. Tu rahat tänne. Ei mun mökki tiellä. Tu rahat tänne saatana. What the fuck? Oh fuck. Nyt kyl. Minkäs auki? Mayday, mayday. Minus 60. What the fuck? Mitäs täällä tapahtuu? Mitä pissuuskin tosissa? Oh shit. Don't worry bro, I gotcha. Fuck! Good job guys! Nice. Mash up 5-3, new effort. Jaaha! What the fuck, bot slayer? Ai saatana! Bomba hait! Bombe! Ei vittu, mä en saanu afkii hei. Tuu AFK. Sori. Bomba drop. No, no, oliks se purskista? Oli. Ei mikä tää tiimi on. No vittu, tää on tää mikä on tää. Please keep kamikaze, he very toxic. Pistetään banaania, banaania, banaania poskeen. Nyt on sekä yks. No visual. Fuck! Ei vittu mitä rohkaa. Mä sain sen, mä sain sen. Hyvä juttu. Totta kai se vittu smokeet on nyt. Vittu tereit. No mitä vittua? Et tiennyt kanali blokkaa sen, jos sä meet siihen. Ei, etanaat vittu. No vittu mihinkään taas. Nonni, joo. Mikä AVP tulee vittu repiikkaamaan? Aika sik. User joined the channel. Jaha, se on kyllä nyt semmonen juttu. No, mikä se sija... No vittu, kun näistä kostetaan tämä. Jaha. Rrkkele. Ei saatana. Ai ai. Eka kertaa originaali kuule.
Tänään. Niin tänään. Joo. Missä Dubai Origina? No niin just. No joo joo. Ihan varmana. Eilen jo tasottavaa. Otettiinhan me eilen, kun lähdettiin sieltä Allasbaarista, niin parit tasottavat kaljat ja vikakaljat. Joo, mites toi kaljalinja? Ei kyllä enää, lonkero vettä. Status. Oppa. Nice. Nice. What the fuck? Joo, moro. Mites se nyt tolleen kolaa? Easy. This was the lucky one. Nah, I'm playing now. Gaming chair. Now I'm going AFK. Go fuck yourself. Give me the ball. Bot, pääseks bot? Ei kato pääseks bot. Botille. Report. What the fuck? Stupid idiot. Stupid fucking idiot. Pommi! Pommi! Perkele! Botti anna pommi. Fuck! Nyt. Jaha. Ох, ёбаный. Jaha. What the fuck, täällä on tullekin banaani, et kyllä vähän verta. Vittu on! Siellä tapahtuu. Sun pitu nätti. Varmankin viimeinen täräytys. Huono. Aikamoinen clickbait. Jaa! Nice try, man. Oh yeah. Hell yeah! Ari, Veikko ja Werneri, minkälainen ilta on ollut? Otetaan isoisasta kuitenkin. Tosi hyvä. Me ollaan syöty ja tultu tänne. Että ei muuta kuin Suomi voittoa. No niin, oliko hieno maali äsken? Joo. Kuka on sun suosikkipelaaja, Veikko? Joo. No niin, suosikkipelaajakin selviää. Mitäs isä sanoo tähän? Suosikkipelaaja varmaan löytyy kaikilla. No Puljujärveä me odotetaan tekee maali. No niin, ei ole vielä tullut. Tulisiko tänään? Tulee. Tulee. Ihan varmasti. Lopputulos tänään. Antti Pilström veikkasi ennen peliä, että 4-1. Mä veikkasin 6-1 Antin kunnia. Varma tieto, 3-1. Onko ihan varma tieto? Ihan varma tieto. Onko isoisä oikeassa? Joo. Tähän me luotetaan. Hei, kiitos ja oikein hyvää isäpäivää teille. Joo, kiitti teille. Sieltä tuli tietoa, kun apteekin hyllyltä. Suomi alivoi. Nyt on Turunen mukana. Turunen tavoittelee siellä vielä. Saa kiekon Ilmakki keskellä. Hyrvänen koukitaan kyllä nurin. Silmäkorille vaaditaan tästä rangaistusta. Eli jatkuu. Ruotsi edelleen kiekossa. Mertinsson pakin tosiaan yhden pois. Hyvä heti toiselle puolelle. Veto lähtee ja komea maali Ruotsilta tähän. Ulle Alsingerillä. Hyrvänen koukitaan kyllä nurin. Mutta ei ole sen näköinen, että siinä on pahemmin sattua. Näköinen, että siinä on Puljujärvi. Puljujärvi. Mannisen takaisin. Puljujärvellä on vauhti päällä. Lehtonen. Pesonen.
Die in a fucking fire. Videolta katsoo tilannetta. Mut et totta kai me voidaan keskustella. Mä en näe tos mitään maalivahdin häirintää. Maalivahti on pois alueelta ja sen jälkeen se keskustelu voidaan lopettaa. Nyt siikataan sitten veskarin häirintää. Jesa Pek ja Sir näyttävät ei maalia. Jälkeen ei maalia. Tämähän menee aika mielenkiintoiseksi. Siellä on varmasti myös Suomen videovalmentaja Janne Hiatania, mikä käy tällä hetkellä omia videoitaan. Nyt Jalonen haastamaan. Hannu, nyt on sun kokemuksen aika. Nyt on sun kokemuksen aika. Ei todellakaan mun aikana ei ollut tämmösiä. Silloin kelattiin beta-nauhaa. Niin silloin oli beta-nauhaa ja hyvä kun oli niitäkään, mutta et, kyllähän tää nyt aika koomista. Täällä on 12,500 ihmistä, niin tähän nyt on kulutettu aivan liikaa niin kuin aikaa. Eihän sit mihinkään pääse. Todennäköisesti Jukka nyt haastaa uudestaan. Haasteen perään haastoa, varahaastotkin käyttöön ja kaikki. Jesa Pek, Sir, tänään siis erotuomari, päätuomari kaksikko. Otetaan tässä välissä Marko Tuulolan aina linjaavan kiekkokommentaattori analyysi Simo Leinosen viereltä ja ääneen tietenkin ruotsiksi myös. Sitä mieltä, että silloin kun video tai tuomari päättää mitä videon katsoo, niin kysy. Jos vaikka menisi tarkastaa, että menikö kiekko maaliin vai ei, niin kysy samalla. Puljujärvi lentää sinne lähes päädellä laitaan. Yleisö levittää käsiä siellä vieressä. Vaatii tästä Ruotsille rangaistusta. Sitä ei tule. Ja nyt tulee Ruotsille vielä paikkasäteriltä iso torjunta. Ja näin sekunnit valuvat umpeen. Ja Suomi voittaa 2-1. Hieno päätös tälle EHT-turnaukselle. Suomi tekee sen. Niin Jesse, tämä turnausviikko on sitten takana ja Leijonilta ainakin tuloksellisesti ok viikko 2. Millainen maku sinulle jäi joukkueen pelaamisesta? Niin kuin hyvin pelattiin, pystyi hyvä maku tästä turnauksesta. Totta kai Jesse oli tämän turnauksen varmasti yksi seuratuimpia Leijona-pelaajia. Miten se oma peli? Ainakin tehot jäivät hieman piippuun, mutta miten arvioisit näin jälkikäteen sitä omaa drivea viikon aikana? Pyrin luistelemaan paljon ja näin, että kyllä sitten niin. Ahkerampi ja hyvä maku tästä. Jesse, vielä tähän loppuun. Miten kova nälkä sinulle jäi nyt jatkokautta ajatellen nimenomaan näihin maajoukkuepeleihin, leijonapeleihin? No ei kyllä. Niin kuin hyvä maku. Näläkää on vielä. Kiitos. Kiitti. Puljojärvi. I've got an experiment for you. Safety glasses on. By the end of this century, if emissions keep rising, the average temperature on Earth could go up another 4 to 8 degrees. What I'm saying is the planet's on fucking fire. There are a lot of things we could do to put it out. Are any of them free? No, of course not. Nothing's free, you idiots. Grow the fuck up. You're not children anymore. I didn't mind explaining photosynthesis to you when you were 12, but you're adults now, and this is an actual crisis. Got it? Safety glasses off, motherfuckers.